Jos mietit, että kuka on Vyxeol, niin tässä videossa on vastaus. Kun kanava alkoi vuonna 2013, sen nimi oli Cookie Redstone. Ajan myötä tämä muuttui Cookie Lasuliksi. Cookie Lasulin jälkeen nimiksi tuli Cookie sivuviiva viiva. Mistä syystä? No silloin kun Cookie Plus oli olemassa vielä, niin piti valita nimi ja sukunimi. Koska mä en ajatellut käyttää omaa nimeä, niin mä laittoin sukunimeen sivuviiva ja viiva. Etunimi Cookie. Kumminkin en ole ikinä käyttänyt Cookieta omana käyttäjänimenä, joten mä keksin Cookie Redstonen vain tämän kanavan takia. No siihen aikaan otti vain 2 itemia Minecraftista ja laittoi ne yhteen, eli Cookie ja Redstone. No siihen aikaan ajattelin, että Cookie olisi siisti kutsumanimi, mutta se ei ollut. Ja nyt on viimekin aika vaihtaa se nimi. Niin miksei se käyttäjänimi, jota mä oon käyttänyt joka paikassa viimeiset 5 vuotta. Vyxeol.